Hei! Tällä videolla luterilainen maallikko tässä käsittelee niin suurta ja tärkeää asiaa kuin Pyhän Hengen armolahjoja. Oikeastaan asia tulee aina mieleen, kun lukee Raamattua ja varsinkin ensimmäistä korintolaiskirjettä, mikä apostoli Paavali on kirjoittanut. Siellä on niin seikkaperäisiä ohjeita seurakuntaelämään, että minkälaista on raamatullinen Jumalan palvelus. Esimerkiksi siellä ehtoollista apostoli Paavali pitää hyvin tärkeänä, ja sehän onkin keskeisin asia Jumalan palveluksessa, koska kysymys on uudesta liitosta ja syntien anteeksi saamisesta Jeesuksen ruumiin ja veren kautta. Mutta sitten ihmismieltä tietysti kiehtoo, ja myös hengellisesti se niin sanotut yliluonnolliset armolahjat. Ne ovat aivan vääjäämättömästi Raamatussa esillä. On parantamisen armolahjaa, on profetoimisen, ja tässä tarkoitan yliluonnollista sellaista profetoimista. Sehän on yleensä suurimmaksi osaksi julistusta, parannusjulistusta, mutta on myös tulevaisuuteen kurkottavaa ja on tiedonsanojen armolahjaa, joka tietää Pyhässä Hengessä asioita, joita inhimillinen ihminen ei suinkaan tiedä. Asioita, jotka ovat salaisuuksia. Ja on kielillä puhumisen armolahja ja niiden selittämisen armolahja. Ja kun katsoo apostoli Paavalin kuvailemaa tilaa Korinton seurakunnassa, ja näinhän oli luonnollisesti muuallakin, niin seurakuntaan liityttiin tietysti kasteen kautta. Koko perhe liittyi, kaikkia pieniä lapsia ja vauvoja myöten, kun perheen pää ja emäntä sitten kääntyivät kristityiksi. Mutta se, että he saivat sitten kosketuksen Jumalan Pyhän Henkeen ja esiintyi kaikkea yliluonnollista. Tämän ajan kirkoissa niin tulee oikeastaan haikea olo, kun ajattelee korintolaiskirjettä ja muita Raamatun kohtia. Missä ovat ne yliluonnolliset armolahjat? Armolahjathan ovat moninaiset, ja niitähän voidaan pitää aina alkaen Jumalan rakkaudesta poikansa Jeesuksen kautta sitten meihin suurimpana armolahjana, ja on seurakunnan ja ihmisten palvelemisen armolahjaa, monenlaista. Mutta sitten on nämä, mitkä niin kiehtovat, yliluonnolliset. Ja katson, että ne eivät useinkaan kirkoissa, vanhoissa kirkoissa tapahdu, ei kosketa ketään, niistä ei mielellään edes puhuta. Ja jos joku puhuu, niin häntä ehkä katsotaan sitten vähän lahkolaisena, että mitä tuo nyt oikein tommosia alkaa kyselemään. Ja sitten on taas paljon vapaita suuntia, niitähän on älyttömiä määriä, joista sitten internetin kautta saa kuvan, että miten hirmuisen paljon niitä onkaan ja joka maassa. Mutta valitettavasti ne usein tarjoavat sitten Pyhän Hengen lahjoista sellaisen irvikuvan, kun niitä tarkemmin tarkastelee. On nimenomaan sielullista kielillä puhumista, ja niitä ei usein vaivauduta selittämään. On profeetioita, jotka eivät ole profeetioita. On voimakkaita saarnaajia, jotka vetävät mukaansa ja lupaavat sitä ja tätä ja olevinaan parantavat jotakin. On tietysti oikeitakin hengellisiä tilaisuuksia, joissa paranee ihmisiä. Ja profeetallisia kykyjä on. Ja armolahjoja toimii jossakin, mutta varsinaisesti sellaista selkeää seurakuntapaikkaa tai kirkkoa ei ole osoittaa. Ehkä siinä on myös Jumalan sitten semmoinen salaisuuskin, mutta toisaalta siinä on varmaan kristittyjen jonkinlainen, olisiko se rohkeuden puutetta tai jotakin, kun apostoli Paavali kehoittaa meitä oikein
anomaan ja pyytämään ja saamaan armolahjoja, varsinkin profetoimisen armolahjaa, mutta myös muita. Ja hän toteakin, että profetoiva rakentaa seurakuntaa, mutta kielillä puhuva sitten itseään. Mutta siellä on esimerkiksi sairauden parantamisen yliluonnollinen armolahja. Ja tiedetään kirkkohistoriasta, että ovat seurakunnat jopa kuolleita pystyneet herättämään. Taikka eivät he tietysti seurakunta eikä ihmiset pysty, mutta Jumala on kuullut heidän rukouksensa ja paastoamisensa. Ja on tapahtunut suuria ihmeitä. Niistäkin on tässä esityksessä jotakin. Ja ennen kaikkea niin kannattaa mennä käsi sydämelle ja toinen käsi sitten Raamatulla ja tutkia ja miettiä. Ja kuten sanoin, niin maallikon, mitä tässä edustan maallikko luterilaista kristittyä, niin mikäli tulee teologisia virheitä tai jotakin muita omituisuuksia, niin annettakoon ne anteeksi, koska en ole sitten ymmärtänyt jotakin asiaa, mutta yritän käyttää tässä lähteenä viisaampieni tekstejä ja sanomisia ja myöskin ennen kaikkea Pyhän Raamatun äärellä. Sinä voit sieltä mennä katsomaan näistä armolahjoista, mutta esimerkiksi juuri Paavalin korintolaiskirjan ensimmäisen ja toisen korintolaiskirjan tekstejä muun muassa. No apostolien teothan kertovat sitten nimenomaan apostoleista ja heidän sitten seuraajistaan. Mutta toivon, että viihdyt ja ajattelet näitä asioita. Jeesus sanoo näin. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat. Hän on tekevä, sillä minä menen Isän tykö, ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että Isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä sen teen. Armolahjoihin suhtautuminen luterilaisuudessa. Tämä suurelta osin nimenomaan suomalaisesta näkökulmasta. Historiallisista syistä johtuen luterilaisessa kirkossa on suhtauduttu pidättyvästi armolahjojen etsimiseen. Tässä esityksessä viittaan kielillä puhumiseen, ennustavaan profetiaan, sairauden parantamiseen ja muihin yliluonnollisiin armolahjoihin, karismoihin. Armosta saatuja lahjoja on muitakin, sakramentteja myöden laajasti ymmärtäen. Uskonpuhdistaja Luther toteaa armolahjoista. Kuta suuremmat ja ihanammat tuollaiset lahjat ovat, sitä enemmän liha ja veri ovat taipuvaiset puoluemieleen ja omaan kunniaan. Tämä on kyllä totta, se ilmenee nykyaikanakin. Helposti tulee ylpeys ja tulee seurakuntaan hyvin eri kasteissa olevaa porukkaa, jos näin voidaan sanoa. Toisia arvostetaan enemmän, toisia vähemmän. Kirkkohistorian aikana on useita vakavia esimerkkejä harhaoppisista lahkoista ja niiden johtohahmoista, jotka ovat yhtäältä tuoneet vääriä oppeja ja toisaalta ruokkineet yltiökarismaattisuutta ja hurmahenkisyyttä. 1900-luvulla Suomessa ovat kirkon ovet vähitellen avautuneet karismaattisille tilaisuuksille. Osin uskonnonvapauslain myötä on kasvanut vapaiden suuntien aiheuttama paine, ja toisaalta seurakuntalaiset ovat kaivanneet kokemuksellisia, yksilöihin ulottuvia kohtaamisia. Maallikot ovat voineet kertoa uskostaan ja puhua.
Mutta näin toki on kirkon herätysliikkeiden historiassa tapahtunut jo aiemminkin. Vapaat suunnat Suomessa ja armolahjat. Vapaat hengelliset suuntaukset edustavat yleensä reformoitujen kirkkojen oppeja. Käytännössä vapaissa suunnissa opetusten pohja nykyään Suomessa on hyvin amerikkalaista. Liikkeissä pidetään armolahjoja paljon esillä ja niitä myös korostetaan. Lahjoista on tullut myös uskon mittareita. Varsinkin helluntalaisuudessa kielillä puhumista pidetään liki välttämättömänä uskon merkkinä. Pyhän hengen läsnäoloa ja toimintaa korostetaan. Vapaiden suuntien sellaisena hyveenä voi pitää sitä, että niiden evankeliointi on tehokkaimmin tavoittanut ja tuonut uskoon niin rikollisia, päihteiden käyttäjiä, romaaneja, maahanmuuttajia ja erilaisissa vaikeuksissa olevia. Myös usein on suuntautunut evankeliointityö nyt myös maahanmuuttajien pariin. Ja tämä onkin hyvin tärkeää, koska maahanmuuttajista puhutaan ongelmana ja sellaista se osin onkin. Ja varsinkin, mikäli tänne tuodaan vieraita kulttuureja ja uskontoja, jotka eivät millään sovellu suomalaiseen yhteiskuntaan. Eli evankeliointihan siinä on paras mahdollinen työväline silloin. Mutta vapaiden suuntien tästä oppipohjasta, että se on hyvin kirjavaa. Sieltä voi erotella ja mitä asioista olen lukenut, en suinkaan ole asiantuntija, niin siellä on kalvinismia, neokalvinismia, arminolaisuutta, katolilaisuutta ja vaikutteita useista eri opeista. Ja tämä on myös vapaissa suunnissa sitten aiheuttaa tietysti sen kentän kirjavuuden. Suomessakin voidaan sanoa, että kun perinteisesti täällä oli oikeastaan helluntailaiset, hekin jakautuvat 1990-luvulla kahtia. Ja on vapaakirkollisuus, baptistit, metodistit, adventtikirkko ja ei paljon muita. Se oli aikaisempi kenttä, missä näitä vapaita suuntia voi sanoa olevan, mutta nykyään eri näistä helluntalaisista ja vapaakirkollisista ynnä muista on eronnut pienempiä ryhmiä ja jokaisella suuremmalla paikkakunnalla voi olla Suomessa niin kymmeniä erilaisia. Onko ne sitten, jotkin voi sanoa lahkoksi ja mitkä on mitäkin pikkuseurakuntia, joille on annettu erilaisia omia nimiä ja oppipohja voi olla ja onkin hyvin kirjava, eikä niistä voi oikein vetää johtopäätöksiä aina, mitä he edustavat. Ja täytyy muistaa tässä yhteydessä, että Jehovan todistajat ja mormonit eivät ole missään nimessä mitään kristillisiäkään lahkoja, vaan ne ovat aivan ulkopuolisia, kristinuskon ulkopuolella. Mutta Suomessa esimerkiksi Televisio 7, TV7, niin on tuonut paljon sitten amerikkalaisia julistajia esille, jotka edustavat aika vieraita oppeja perinteisen suomalaisuuden vapaiden suuntienkin nähden. Ja on myös ollut TV7 esillä sitten suomalaisia hengellisiä vaikuttajia, menestysteologeja, jotka ovat tuoneet muun muassa sellaista JDS-oppia, jossa tarkoitetaan sitä, että oikeastaan Jeesuksen sovitustyö synneistä viimeisellään niin tapahtuikin helvetissä eikä ristillä. Eli siellä on vakavia harhaoppeja useissa ohjelmissa, mitä TV7 esittää. Toivottavasti siellä olisi sitten niitä hyviäkin, jos joku katsoo TV7. Ja kalvinismi, mitä nyt sitten
baptistit yleensä edustavat ja siitä on eri helluntaisuunnissa on vahvoja vaikutteita ja näkemyksiä, niin sehän puhtaimmillaan tarkoittaa sellaista kaksinkertaista predestinaatiota, eli toisaalta on jo ennalta Jumala määrännyt sitten osan ihmisistä taivaaseen pelastumaan ja osan sitten kadotukseen. Ja tämähän on erittäin raamatun vastainen oppi. Ikään kuin Jeesus katsoisi jo valmiiksi joidenkin ihmisten ylitse, että mitä noiden edestä kannattaa vaivaa nähdä, kun ne ovat jo helvettiin menossa muutenkin. Ja toisaalta vapaat suunnat sitten edustavat arminnolaisuudessa ja muuallakin niin sellaista täysin vapaata ihmisen tahtoa, eli ei nähdä semmoista Jumalan ennalta suorittamaa niinkään, vaan että ihminen on kuin lähtötilanteessa tyhjässä tilassa, josta hän voi tehdä ratkaisun tuosta vaan taivaan ja helvetin väliltä. Luterilaisuudessahan se asia on toisin, vaan luterilaisuudessa on sellainen yksinkertainen predestinaatio, jossa uskotaan, että Jumala haluaa pelastaa jokaisen. Ja ihminen taas vapaassa tahdossaan luterilaisuudessa niin pystyy oikeastaan vain valitsemaan aina huonon vaihtoehdon, eli tien helvettiin. Tämä tulee ilmi myöhemmin tässä esityksessä vielä. Mutta vapaissa suunnissa on toisaalta erittäin hyviä seurakuntia todellakin, että he tavoittavat ihmisiä. Tästä saisi kirkot ottaa, klassiset kirkot ottaa esimerkkiä, että miten sitä sillä kansaa evankelionilla tavoitetaan, koska aika huonosti ehkä tavoitetaan. Keskiluokkaiset ihmiset niin eivät, jos ei muutkaan ryhmät, niin noin vaan kävele sunnuntain messuun ja saa sieltä sitten suurta uskonkipinää elämäänsä, että kaikki muuttuu. Heille täytyy se sanoma viedä usein sinne sitten keskelle kylää ja aitovierille ja eri elämäntilanteisiin, koska kynnys astua jo johonkin kirkkoon on jo aika suuri. Ja sitten on ikävää se, että suuri luterilainen kansankirkko on tuottanut niin monelle pettymyksen, kun sinne ottaa yhteyttä sielun hädässään. Olen kuullut näitä tapauksia. Ja siellä sitten uskosta osaton pappi sitten antaa jotakin yleismaallisia neuvoja, jotka eivät kanna sitten synnin hädässä olevalla ihmisellä mihinkään. Eli se lopputulema ei ole kyllä sitten yhtään hyvä. Kirkko on ollut liberaaliteologian vaikutuksessa jo 1700-luvulta lähtien enenevässä määrin. Suurimmat muutokset evankelis-luterilainen kansankirkko Suomessa on kokenut viime vuosikymmeninä. Näitä ovat muun muassa naispappeus, samaa sukupuolta olevien parien siunaaminen ja vihkiminen. Raamattu ja tunnustuskirjat eivät enää ole kirkon auktoriteetti. Harhaopit olivat joskus helposti tunnistettavia kirkon ulkopuolisia liikkeitä ja yksittäisiä saarnaajia, mutta nyt epäraamatullisuus läpäisee koko kirkon. Tässä kuvassa on Turun tuomiokirkko ja sitä ollaan vuonna 1929 vihkimässä uudelleen käyttöön suurien remonttien jäljiltä. Keskellä alttaria Gustav Johansson, arkkipiispa, avustavine pappeineen.
Gustav Johanssonhan oli ennen arkkipiispaksi tuloansa niin Kuopion piispa ja sitten Savonlinnan piispa. Hänen teologiansa on sanottu beckiläiseksi. No hän itse asiassa opiskelikin Saksassa Johann Beckin opissa. Ja Gustav Johansson oli hyvin kiinnostunut Suomen kirkollisesta tilasta. Hän arvosteli jossakin vaiheessa voimakkaasti lestadiolaisia ja evankeliumiyhdistystä ja pelastusarmeijaa. Gustav Johansson halusi beckiläisyyden keskeisiä arvoja pitää yllä, eli raamatullisuutta, no sehän on ihan hyvä asia. Ja toisaalta beckiläisyyteen sisältyy myös tietoisuus eskatologiasta, eli lopun aikojen selittämisestä ja käsittelemisestä. Eli tässä eskatologinen näkökulma oli myös hänellä ja myös beckiläisillä papeilla muilla. Ja toisaalta se onkin mielenkiintoista se kaikki sellainen, voi sanoa, eskatologinen aines alkoi konkretisoitumaan sitten 1900-luvulla muutenkin, kun oli ensimmäinen maailmansota ja oli toinen maailmansota ja sen jälkeen kylmää sotaa ja eri paikoissa myös kuumaa sotaa ja tällä hetkelläkin käydään sotaa ja puhutaan jopa kolmannen maailmansodan mahdollisuudesta. Nämä ovat hyvin ikäviä asioita, mutta tuolloin noin 100 vuotta sitten niin näkökulma tavallisella kansalla kristinuskoon oli hartaampi ja vakavampi, vaikka ei nyt kaikki mitään uskovaisia olleet suinkaan. Olihan puhjennut ateistista työväenliikettä ja oli kaikenlaista muutakin jonninjoutavaa, mutta kuitenkin elettiin sellaisessa yhtenäiskulttuurissa. Ja kirkkoon kuuluttiin lähes 100%, mutta 1900-luvun alussa uskonnonvapauslain myötä toki sitten ei ollut absoluuttisen pakko kuulua kirkkoon, vai voi kuulua myös johonkin toiseen hengelliseen suuntaan, mitä rantautuu tuolloin Suomeen. Mutta näistä ajoista tuolta 20-luvun lopulta kuvan ottamisen jälkeen, muistaakseni vuosi eteenpäin, niin arkkipiispa Gustav Johansson kuoli. Mitenhän arkkipiispa Gustav Johansson ja aikalaisensa ja tavalliset seurakuntalaiset olisivat tästä näystä miettineet, mikä oli muutamia vuosia sitten ensimmäistä kertaa Turun tuomiokirkon alttarilla. He eivät olisi tienneet edes, mitä nuo värikkäät rätit tuolla ovat. Mutta me tiedämme ja pidämme tuota suurena tappiona kirkolle ja kristinuskolle. Voidaan puhua Jumalan pilkasta todellisuudessa. Seksuaalivähemmistöjen epäraamatullisten asioiden värit on tuotu Turun tuomiokirkkoon. Ja vielä tälle kirkko osoittaa hyväksymistä ja Suomen kirkko osallistuu kaiken maailman Pride-messuille ja seurakunnissa on sitten sateenkaariyhteyshenkilö, pappeja ja yleensä ottaenkaan ei ole mitään rajaa sillä, minkälaisia pappeja sinne otetaan. Ovatko he sitten homoseksuaaleja taikka mitä tahansa. Jopa siellä on Jumalan kieltäjiäkin. Mutta he yrittävät varmaankin olla vähän piilossa, koska siitä alkaa kohta sitten kenkää tulemaan kuitenkin. Tässä on synkkää synkempiä asioita.
Piispain kokous esitti 13. päivä maaliskuuta 2024 kirkolliskokoukselle 2 eri avioliittonäkemyksen hyväksymistä. Eli avioliittoon vihittäisiin myös homoseksuaaleja, siis nais- ja miespareja. Piispainkokous sanoutui näin irti Raamatun sanasta, luterilaista tunnustuksesta ja näin ollen käytännössä koko kristinuskosta. Uusitie-lehti haastatteli arkkipiispa Tapio Luomaa ja esitti kysymyksen, saako pappi jatkossa opettaa, että toinen avioliittokäsitys on väärä? Arkkipiispa Tapio Luoma. Olettaen siis, että uusi piispojen esitys kirkolliskokoukselle menisi läpi. Arkkipiispa vastaa, näin suoraa omaa kantaa ei kannata lähteä sitten sanomaan. Eli nämä sanat tarkoittavat käytännössä sitä, että arkkipiispa kieltää pappeja opettamasta raamatullista avioliittomallia. Mitä jos seurakuntalainen kysyisi papilta tai muilta seurakunnan työntekijöiltä, mitä Raamattu sanoo avioliitosta ja mikä on oikein ja mikä on väärin? Käytännössä pitäisi valehdella, ettei tiedetä. Tai puhua Raamattua ja terveitä järkeä vastaan. Jumalan matematiikka. Jumalan matematiikka todistaa piispojen avioliittomallin vääräksi, sillä 1 + 1 on 3 tai paljon enemmän, vaikka 12. Mies ja vaimo, kun menevät yhteen, he saavat lapsia, jos lapsia heille suodaan. Piispojen markkinoimalla avioliittomallilla ei lapsia synny. Niitä yritetään sitten synnyttää muilla tavoin, keinohedelmöityksillä ja adoptioilla. Myös käytetään sijaissynnyttäjää tai ulkopuolista mieshenkilöä. Kirkoissa on jo vihitty homopareja laittomasti. Kirkolliskokous ei ole toistaiseksi avioliittokäsitystä muuttanut. Ehkä sekin tapahtuu kaiken painostuksen alla. Jokainen pappi, piispatkin, rikkovat pappislupauksensa ja valansa salliessaan väärän avioliittokäsityksen. Kirkot ja muut hengelliset liikkeet ja suunnat ovat vastuussa seurakuntalaisistaan. Mitä heille opetetaan? Ovatko he kuoleman kohdatessa valmiita lähtemään tästä ajasta? Onko heille usko Jeesukseen sydämissään? Vapailla suunnilla ei mene kyllä paljon paremmin kuin mitä kirkollakaan tällaisissa lankeamusasioissa, ainakaan Ruotsissa. Siellä oli yllättävää vuonna 2011, kun synnytettiin Ekumenia-kirkko. Sen perustivat baptistit, metodistit ja pelastusarmeija, joka oli ottanut 2005 nimekseen jo lähetyskirkko. Ekumenia-kirkko liittyy tukemaan Pride-marsseja ja homoliittoja ja marssii esimerkiksi suuressa Tukholman Pride-marssissa siellä sitten mukana, ymmärtämättä mitään loppujen lopuksi, mitä Raamattu-asioista sanoo. Ja kuitenkin siellä on noin perinteiset hengelliset liikkeet, baptistit, metodistit, pelastusarmeija. Ne ovat kaikki Ruotsiin tulleet 1800-luvulla.
Ja toisaalta Tukholman suurin helluntaikirkko, Philadelphia Kyrkan, salli 2022 alkaen homoseksuaalistien toiminnan kirkossaan aina luottamustehtäviä myöden. Tukholman Philadelphia-kirkko oli ottanut jo aikaisemmin toisenlaisen linjan kasteeseen kuin helluntai-kirkolla yleensä on, ja alkoi ottamaan lapsikastettuja helluntai-kirkkoon jäseniksi myöskin. Eli ei ole paljon siinä sitten historiallista helluntai-kirkosta enää jäljellä, ja sitä on laajasti, näitä molempia asioita on paheksuttu Ruotsissa. Ja ympäri Ruotsia on sitten seurakunnissa vastaavanlaisia hankkeita edistetty. Sanottakoon, että Suomessa ainakin helluntailaiset ovat käyneet keskusteluja samaa sukupuolta olevien liitoista, mutta en tiedä niistä enempää, tuskin ne ovat johtaneet vielä mihinkään konkreettiseen. Kuitenkin metodistikirkon sisältä Ruotsista yksi metodistiseurakunta halusi liittyä ja liittyi Suomen ruotsinkieliseen metodistikirkkoon eli Finland Svenska Metodistkyrkan, koska eivät hyväksyneet homoliittoja ja muuta toimintaa kirkossa. No niinhän se on, että Kristuksen pitäisi seurata uskovia esimerkkinä, ja uskovan pitäisi seurata sitten Jeesusta, joka paimentaa. Paimen kulkee välillä edellä ja välillä takana ajaen laumaa pois vaaratilanteista. Mutta Jeesus oli nöyrä. Ja nämä Pride-ihmiset, he ovat ylpeitä. Tämä Pride jo nimenomaan tarkoittaa ylpeyttä. Vanhojen kirkkojen, perinteisten herätysliikkeiden ja vapaiden suuntien alasajo. Länsimaissa kirkkojen kehitys on jo pitkään ollut alaspäin jäsenkadon myötä. Tämä koskee myös vapaita hengellisiä suuntia. Mitä enemmän liberalismia, sitä vähemmän seurakuntalaisia. Hengessä aloitettiin, lihassa lopetettiin. Hypätäänpä nyt ajassa taaksepäin ajatuksissa. Alkuseurakunnat, kirkko, sehän tarkoittaa Jumalan omaa, perustettiin juutalaisten ja pakanoiden pariin. Noudatettiin Jeesuksen kastekäskyä. Kasteelle mentiin aikuisena tai koko perhe yhdessä. Pieniä lapsia myöten, vauvojakin. Apostoleilla ja heidän valtuuttamilla opettajilla oli paljon työtä kirkastaessa Jumalan sanaa ja tahtoa. Yhteiskunta oli usein kristittyjä vastaan. Seurakunnissa pidettiin Jumalan sanaa arvossa ja Pyhä Henki toimi. Apostoli Paavali korosti voimakkaasti Herran ehtoollisen merkitystä. Hän lainasi Jeesuksen sanoja. Tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Ehtoollinen oli hyvin tärkeä osa alkuseurakunnissa ja alkukirkossa Jumalan palvelusta, sillä siinähän on todellinen ja salattu kohtaaminen Jeesuksen kanssa. Se on uuden liiton merkki
ja sovitus hänen ruumiinsa ja verensä kautta. Apostoli Paavali oli hyvin oppinut mies. Hän olisi aina voinut pitää hienon ja loistavan puheen ja teologisesti perustella Raamatun kohtia sanojansa. Hän oli viisas mies, mutta hän halusi ottaa esimerkin itsestään siitä, että missä se todellinen voima on. Tässä on 1. Korintolaskirjeestä. Niinpä, kun minä tulin teidän tykönne, veljet, en tullut puheen tai viisauden loistolla teille Jumalan todistusta julistamaan, sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta, paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja ollessani teidän tykönänne minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa, ja minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Esimerkiksi juuri korintolaiskirjettä lukiessa, 1. korintolaiskirjettä, ja toki muissakin Raamatun kohdissa on, niin tulee ikään kuin silmille ja ihmetellen sellaiset asiat kuin Pyhän Hengen myös tämä yliluonnollinen toiminta seurakunnissa. Ihmeen kokeminen. Ja uskon tulemisesta todistaminen on tärkeää, koska sillä tavoin voi vakuuttaa sitten lähimmäisiänsä, jotka eivät vielä ole uskossa. Se on yksi osa, se on niin kuin sitä evankelionta ja todistamista, mutta näistä yliluonnollista toiminnasta seurakunnissa, niin juuri kielillä puhuminen ja niiden selittäminen, se on ihmeellinen asia. Tosin sitäkin on yritetty sitten varsinkin kirkon piirissä selittää tyhjiin ja halveksia. Eivät olisi varmasti apostoli Paavalille uskaltaneet sitä pahaa sanaa sanoa. Myös seurakuntalahjoista profeetoiminen tulevista asioista. Raamatussahan on profeetoiminen, ymmärretään, että sehän on isolta osalta ja suurimmalta osalta parannusjulistusta. Se on profeetallista toimintaa, aivan vanhan testamentin profeettojen esikuvan mukaan, mutta se on myös ihmiselle käsittämätöntä. Tiedetään tulevista asioista ja niistä tiedetään tarkkaan. Jumala ilmoittaa. Ja myös tiedon sanoja tuntemattomista asioista, niitä voidaan sanoa jossakin tilaisuudessa tai sitten tilaisuuden ulkopuolella jollekin, ikään kuin Herran sana. Myös tuntemattomille henkilöille, mutta näissä täytyy olla varovainen, ettei mennä sellaiseen monissa villissä vapaissa suunnissa sielullisesti luullaan, että nyt on sellainen Herran sana, että tämä on pakko sanoa jollekin. Ja se menee hallitsemattomaksi ja nimenomaan semmoisen ihmisen omasta sisältä tulevia, sielusta tulevia luulemisia. Me olemme hyvin alttiita sellaisille, ellemme tunne Jumalan pyhää henkeä, että milloin hän puhuu. Ja sairauden parantaminen, kuten tiedämme, sairauden parantaminen on hyvin kysyttyä ja sen tähden myös sitten monet megakirkot ovat tehneet siitä rahankeruu sampon. Parani niitä sairaita sitten tai ei, mutta monet saarnaajat ovat jääneet kiinni siitä, että siellä on niitä näyttelijöitä
tekosairaita, jotka sitten paranee ja loput sitten eivät, ja sitten ehkä syyllistetään niitä, jotka eivät sitten parantuneet. Ehkä ensi kerralla. Ja riivaajien ulosajaminen. Tässäkin asiassa ja nimenomaan tässä täytyy olla hyvin varovainen ja joku riivaajien ulosajaminen, se on kokeneiden, uskovien asia osallistua, ja mieluummin he osallistuisivat siihen yhdessä ja ovat yksimielisiä, että jossakin ihmisessä on riivaaja, ettei kysymyksessä ei ole esimerkiksi muunlaiset sitten henkiset vaivat tai muut, tai huomion hakeminen ynnä muuta. Se on erittäin vaikea asia lähestyä, ja siinä täytyy todellakin olla sitten kokemusta. Mutta kun korintalaiskirjettä lukee ja muitakin Raamatun paikkoja ja katsoo esimerkkejä siitä, kun Jeesus paransi sairaita, ajoi ulos riivaajia, no hänhän nyt sitten Jumalana, Jumalan toisena persoonana, niin tietysti näkee asiat aivan toisella tavalla kuin me sitten hänen seuraajansa. Mutta apostoli Paavolilla oli hyvin tarkka käsitys siitä, että seurakunnan kokouksista ei tule mitään sitten, mitä nyt on lähinnä sitten tuolta videosta nähnyt jotain vapaaehtoisuuntien villiä kokouksia tai jotain muuta, niin apostoli Paavolilla on kuin ohjeet sinne. Esimerkiksi, että jos kielillä puhutaan, niin puhukoon kullakin kertaa vain 2 tai enintään 3, ja 1 kerrallaan, ja 1 selittäköön. Mutta jos ei ole selittäjää, niin olkoot vaiti seurakunnassa ja puhukoot itselleen ja Jumalalle. Ja sama oli myös profeetallisille ilmoitukselle. Profeetoista saakoon 2 tai 3 puhua, ja muut arvostelkoot. Ja niin edelleen. Ja hän sanookin seurakuntaelämästä, että Jumala on järjestyksen Jumala. Ei epäjärjestyksen, vaan järjestyksen. Kaikki tapahtuu järjestyksessä. Eli näitä kaikkia voi lukea Raamatusta, ja ennen kaikkea näitä yliluonnollisia. Nehän aina ihmistä on kiehtonut yliluonnolliset, mutta voi aivan ilman mitään esteitä niin tutkia Raamatun yliluonnollisia asioita, mitä lahjoja on myös ihmisille annettu. Sehän on suurta Jumalan armoa sellainen. Mutta kuten sanoin, niin tässä on sitten suuri vaara ja houkutus, ja siihen on valitettavasti menty monin paikoin, että kielillä puhutaan, mikä on siis täysin sitten sielullista. Täytyy muistaa, että kielillä puhumista on hindulaisuudessa, muhammettilaisuudessa, siis islamilaisuudessa ja monessa muussa, ja saati sitten kaikissa kristillisissä harhaopeissa. Mutta se, mikä on Jumalasta olevaa Pyhän Hengen sitten puhetta, niin tuossa juuri Raamatun kohta muistuu mieleen, että täytyy olla selittäjä. Ja se selitys jollekin kielellä puhumiselle, niin sehän täytyy olla tietysti Raamatun mukaista, koska Jumala ei puhu sanansa vastaan. Armolahjoista on tietysti paljon ollut puhetta ja tulee olemaan aina. Mutta kaikkein huonompia selityksiä on sellaiset, jota jotkut ovat yrittäneet, että armolahjat kuuluivat sinne alkuseurakuntaan ja apostoleille, ja ne päättyivät sinne. Tämä ei voi pitää paikkansa jo senkään takia, että ei Pyhän Hengen lahjat ole sidottua ihmisiin, eivät edes apostoleihin. Niinpä kirkkohistoriassa onkin monta mielenkiintoista merkintää säilynyt luotettavilta kirkkoisilta. Esimerkiksi
Justinus marttyyri kirjoittaa dialogissaan juutalaisen Tryfonin kanssa noin vuonna 160 jälkeen Kristuksen. Näin. Kristityt saavat myös lahjoja. Joku saa ymmärryksen hengen, joku neuvon, joku voiman, joku parantamisen, joku ennalta tietämisen lahjan. Sillä profeetalliset lahjat ovat säilyneet keskuudessamme aina tähän päivään saakka. Nyt on mahdollista nähdä meidän keskuudessamme miehiä ja naisia, joilla on Jumalan hengen lahjoja. Kirkkoisä Ireneus kirjoittaa noin vuonna 200 jälkeen Kristuksen, kuinka seurakunnassa yhä hakasulkes eksyttäjät eivät kykene herättämään kuolleista niin kuin Herramme heitä herätti ja apostolit rukouksen avulla. Ja kuten on toistuvasti tapahtunut veljen keskuudessa jonkin välttämättömyyden johdosta, kun koko seurakunta on tietyllä paikkakunnalla rukoillut, paljolla paastoamisella ja rukouksella, on kuolleen henki palannut ja hänet on annettu vastauksena pyhien rukouksille. Eräät todellakin ajavat ulos riivaajia niin, että ne, jotka näin on puhdistettu pahoista hengistä, usein sekä uskovat Kristukseen että tulevat seurakunnan yhteyteen. Toiset tietävät ennalta, mitä on tulossa. He näkevät näkyjä ja puhuvat profeetallisia sanoja. Toiset taas parantavat sairaita laskemalla kätensä heidän päälleen, ja nämä tulevat terveeksi. Ja vielä, kuten olen sanonut, jopa kuolleita on herätetty, ja nämä ovat eläneet keskuudessamme monia vuosia. Ireneus myös kertoo toisaalla, kuinka monet kirkossa yhä omistavat profeetallisia lahjoja sekä hengen kautta puhuvat kaikenlaisilla kielillä ja tuovat valoon ihmisten salaisuudet heidän hyväkseen ja julistavat Jumalan salaisuuksia. Antiokian piispa Theodor kirjoittaa vuonna 672 kirkolliskokouksesta. Paikalle oli saapunut 318 piispaa. Rooman piispa oli korkean ikänsä vuoksi jäänyt pois, mutta hän oli lähettänyt kokoukseen kaksi presbyteeriä, joilla oli valta tehdä päätöksiä Rooman seurakunnan puolesta. Tuohon aikaan monet olivat runsaasti varustettuja apostolisilla lahjoilla, ja monet kantoivat pyhien apostolien tapaan ruumiissaan Herran Jeesuksen Kristuksen haavoja. Jaakob, Antiokian piispa, kotoisin Mygdonian kaupungista, jota syyrialaiset ja assyrialaiset kutsuvat nimellä Nisibis, oli herättänyt kuolleita ja palauttanut heitä elämään ja tehnyt monia muita ihmeitä, joita on turha tässä historiassa kerrata yksityiskohtaisesti, koska olen jo kertonut niistä. Uskonpuhdistaja Martti Luther arvosti suuresti kirkkoisa Augustinusta, joka eli 1000 vuotta aikaisemmin. Ja Augustinuksen monet kirjat ja ajatukset ja näkökulmat ovat olleetkin hyvin tärkeitä läpi kirkkohistorian. Mutta kirkkoisä Augustinus kirjoitti elämänsä loppupuolella suurteoksensa Jumalan valtio. Teoksessaan hän kertoo joutuneensa muuttamaan näkemystään siitä, että apostolien ajalle ominaisia ihmeitä ei enää tapahdu. Hän kertoo ja dokumentoi kirjansa loppupuolella yli 70 parantumis- ynnä muuta ihmettä, jotka hän itse on pystynyt varmentamaan. Näihin kuuluu esimerkiksi kertomus rammasta miehestä, joka kannettiin kastealtaaseen, ja sieltä hän nousi ylös parantuneena kävellen omilla jaloillaan. Augustinus arveli, että ihmeistä, joita yhä tapahtuu, ei yleensä kuulla kirkoissa,
koska seurakuntalaiset eivät niistä syystä tai toisesta avoimesti kerro. Hänen mielestään seurakuntalaisten pitäisi kertoa niistä, ja heitä tulisi siihen rohkaista Kristuksen kunniaksi. Joihinkin Augustinuksen kertomiin ihmeisiin liittyy pyhäinjäännöksiä ynnä muita. Näistä voidaan perustellusti olla montaa mieltä, mutta Augustinus itse uskoi kymmenien dokumentoitujen parantumis- ja ihmekokemusten ja Raamatun valossa, että apostolisia ihmeitä yhä tapahtuu apostolien ajan jälkeenkin. Tässäpä sitten onkin hankalan näköinen kuva. Se on oikeastaan edelliseen liittyen. Ja tuo keskellä oleva tuommoinen kaareva rakennelma, niin se on itse asiassa, kuvitellaan, että se on tällaisen kirkkobussin, mitä tuossa kirkkobussia on rivissä, niin se on sellaisen kierroslukumittari. Ja jos se kierrosluku on liian alhainen, eli tuolla vasemmalla puolella, sanotaan nyt 500 kierrosta minuutissa, niin joko bussi ei liiku tai sitten se liikkuu ryömien hyvin hitaasti. Ja jos on tuolla oikeassa äärilaidassa, kierroksia on aivan liikaa. Arviona tässä nyt vaikka 6000 kierrosta isolle koneelle, isolle bussille, niin se on vaarallisen korkea ja silloin mennään joko kovaa tai sitten moottori myös voi hajota. Ja tuossa suositeltu kierrosluku on tuossa keskellä, eli tuo vihreä alue. Ja silloin matka joutuu kirkkobussissa niin ihan turvallista kyytiä. Ja se pysyy tiellä eikä moottorikaan hajoa, ei öljyt kuumene. Ja tuohon katsoen niin vasemmalla puolella on sitten se kristillisyyden osa tuolla keltaisessa laatikossa tai keltaiset raamit, että missä on armolahjoihin torjuva tai vähättelevä asenne. Ja siellä on paljon selittelyä. Tahdotaan selitellä tyhjiin. Ja siellä on myös traditioita ja oppikeskeisyyttä liikaa. Että se on vähän kaavoihin kangistunutta. Mutta sitten tuolla oikealla puolella, missä on tämä ylikierroksilla käydään, niin siellä on armolahjoja ylikorostava ja yksinomaan niitä tavoitteleva. Ja yleensä niissä, tai melkein aina, niin sitten opin määrittely on hyvin laveaa. Se on sitä sun tätä. Menet sitten saarnaajalta toiselle kuuntelemaan, näkemystä on erilaisia ja niissä suunnissa erilaisia. Ja harhaoppeja esiintyy silloin paljon. Se on aivan semmoinen tavallaan hengellinen sääntö, että kun oppia, eli suhtautumista Raamattuun ja just sakramenttiin ja keskeisiin asioihin ei tehdä selkeästi ja raamatullisesti, niin harhaopit ovat siellä. Mutta tuolla keskellä on sitten ihana laatikko. Se on juuri sitä, kun ajetaan vihreätä aluetta, niin siellä olen koonnut sinne apostoli Paavalin seurakunnan ominaisuuksia Paavalin kirjeiden perusteella, ja tämä pätee alkuseurakuntia alkukirkkoihinkin. Niissä Jeesuksen ja ristin sanoma on keskeistä. Ja siellä on rakkaus ja ilontäyteinen ilmapiiri. Muistat ensimmäistä korintolaiskirjeestä 13. luvun, se on se rakkauden ylistys, ja sitä hyvin usein kaikissa häissä sitten lainataan, että mitä rakkaus on ja mitä se ei ole. Ja myös tämmöisessä seurakunnassa on tärkeää ehtoollinen tärkeä osa seurakunnan kokousta, ja se on pyhä osa. Myös kehotus palvelemaan Jumalaa ja lähimmäisiä. Ja Paavalin mukaan myös tavoitellaan armolahjoja. Hän itse asiassa kehottaa tavoittelemaan. Ja armolahjat ovat myös osa Jumalan palvelusta, siinä missä ehtoollinenkin. Ja paavalilaisessa seurakunnassa on hyvä kuri ja järjestys. Tämäkin ilmenee mainiosti sieltä
Paavalin kirjeistä ja siitä korintolaiskirjeestä, ensimmäisestä ja toisesta korintolaiskirjeestä. Ja seurakunta on myös hyvin inhimillinen ongelmineen. Raamattu ei maalaile seurakunnasta jotakin semmoista ihannekuvaa, vaan se kertoo rehellisesti, mitä se on. Hyvin raadollistakin, koska ihmiset ovat syntisiä ja hyvin raadollisia usein. Paavali joutuu ojentamaan ja voimakkaastikin, hyvin voimakkaasti. Eli Jumalan seurakunta on elämänmakuinen ja kuitenkin niin yliluonnollinen. Nyt puhutaan vähän Suomesta. Uskonnonvapauslain tultua voimaan Suomessa 1900-luvun alkupuolella toisen vapaan kristillisyyden laajemman rantautumisen maahamme. Kirkon piirissä aiemmin pietismi ja 1960-luvulla uuspietismi laittoi kirkon seisovia vesiä liikkeelle. Kirkon herätysliikkeet edustivat pietismiä yleensä aika voimakkaastikin. 60-luku oli paitsi voimakasta yhteiskunnan ja kulttuurin murrosta, niin myös herätys- ja lähetysjärjestöjen aktivoitumista yhä laajemmin. Oli koittanut ikään kuin hengellinen kevät kirkkoon. Niin sanottu viidesläisyys, myös muromalaisuudeksi kutsuttu, valtasi alaa ja herätti ihmisten sydämiä. Oli talkoohenkeä ja ihmisiä osallistui toimintaan runsaasti. –1900-luvun suuri hengellinen vaikuttaja Suomen kirkossa. Urho Muroma edusti niin sanotusti viidesläisyyttä eli viidettä herätysliikettä. Urho Muroma oli syntynyt 1890 ja kuoli 1966. Luterilaisen papin Urho Muroman herätyskristillisen julistustyön vaikutuksesta syntyi evankelis-luterilainen sisällähetyssäätiö 40-luvulla ja Suomen raamattuopisto vuonna 1945. Herävalvoman lehden hän perusti vuonna 1928. Urho Muroma vaikutti suuresti luterilaiseen evankelioivaan kristillisyyteen. Heikki Haataja teki systemaattisen teologian väitöskirjan Urho Muromasta. Tahtoratkaisustamme riippuu lopulta kaikki, eli Urho Muroman käsitys uudesti syntymisestä ja pyhityksestä. Etsikkoaika, mahdollisuus valita. Muroma irtisanoutui voimakkaasti Lutherin sidottu ratkaisuvalta teoksesta, jossa Luther hahmottelee predestinaatiokäsityksensä. Luther esittää, että ihminen ei voi valita taivaan ja helvetin väliltä. Ihminen kykenee Lutherin mukaan valitsemaan vain helvetin. Usko ja taivaaseen pääseminen ovat kokonaan Jumalan tekoja. Muroma taas sanoo, että tahtoratkaisustamme riippuu lopulta kaikki. Väistämättä Muroman teologiassa on tällainen synergistinen piirre. Synergismillä tarkoitetaan teologiassa sitä, että ihmisen kääntyminen Jumalan puoleen on Jumalan ja ihmisen yhteistyötä. Muroman mukaan Jumala antaa ihmiselle etsikkoajan. Silloin ihmisellä on mahdollisuus valita. Jumalan työn toteutuminen riippuu ihmisen valinnasta. Muroman mukaan luterilaisen kristillisyyden heikkous oli se, että se pelkäsi panna ihmisen ratkaisun eteen. Tahdon ratkaisu ei ole yhtä kuin uudesti syntyminen, vaan se on uudesti syntymisen edellytys. Heikki Haataja väitöksessään kokoaa Urho Muroman teologiaa.
Hedelmä on kuitenkin ollut hyvää. Muroma arvosteli rankasti niin sanottua kasvatuskristillisyyttä, jota hän piti petoksena. Muroma ei näytä ajatelleen, että Kristus ja Pyhä Henki annetaan kasteen vedessä, vaan pikemminkin kasteen veden ohessa. Muroma ei voinut hyväksyä luterilaisen tradition ajatusta, että Kristus ja Henki lahjoitetaan sanan liittyessä veteen, Haataja analysoi. Tämän päivän raamattuopisto, siis jonka Urho Muroma perusti, on sitoutunut luterilaiseen tunnustukseen. Se opettaa paikoin aivan toisin kuin Muroma. 5. liike ei kaiken kaikkiaan edusta nykyään Urho Muroman teologiaa. Siitä huolimatta on syytä huomata, että Muroman hedelmä on ollut hyvää. Muroman julistuksessa on ollut hoitavia, sielunhoidollisia piirteitä, jotka jäävät toisinaan kiistakysymysten varjoon. Tilaisuudessa viitattiin myös Hanna Salomäen tutkimuksiin, joiden mukaan Muroman vaikutus tuntuu edelleen tavalla tai toisella melkein jokaisessa Suomen evankelis-luterilaisen kirkon seurakunnassa. Onko meillä tänä päivänä ollenkaan herätyssaarnaajia, jotka yhtä vaikuttavasti kuin Muroma julistaisivat lakia ja evankeliumia? Heikki Haataja kysyy. Kaikkien uskoon tulleiden ihmisten omakohtaiset kokemukset uskoon tulemisesta tai siinä elämisestä eivät aina ole kovin selkeitä. Ei ole tämän esityksen tekijälläkään, eli henkilökohtaisesti minulla itselläni. Olen 16-vuotiaana halunnut liittyä luterilaiseen kirkkoon. Ja niin liityin ja kävin rippikoulun kastekouluna ja sitten ennen konfirmaatiota minut kastettiin, niin kuin tässä kuvissa näkyy sitten. Raimo Turunen oli pappi, joka minut kastoi Savonlinnassa silloin. Ja se oli minun uskonnollinen ratkaisu, niin halusin kuitenkin kuulua kirkkoon ja toiminkin siellä jollakin tavalla, mutta vasta 25-vuotiaana, niin Jumala alkoi kutsumaan minua jotenkin sillä tavoin, ei minkään tilaisuuden tai vahvan julistajan tai muun sellaisen kautta, vaan huomasin vaan sellaisen Jumalan aiheuttaman sisäisen tarpeen lukea Raamattua ja kävin lukemaan sitä. Ja tuona kesänä, kun tulin loppukesästä uskoon, niin minulle tuli valtava synnin tunto, kun luin Raamattua ja tajusin, että kyllä minä tämmöisenä uskonnollisena ihmisenä niin en ole taivaaseen menossa. Se ei ole minua varten, ei tällaista uskonnollista, vaan täytyy olla ihan jotakin muuta, uskovainen ihminen. Ymmärsin sen eron, kun Jumalan Pyhä Henki sitä kirkasti ja koko kesän luin Raamattua ahkerasti. Muistan monta kertaa, kun teimme vaimoni kanssa retkiä saaristoon ja hän otti kalliolla, vaimoni otti aurinkoa ja minä istuin puiden siimeksessä ja luin Raamattua. Ja se oli suloisen kirpeätä se Raamatun lukeminen, kun toisaalta se teki niin hyvää lukea sitä ja toisaalta sitten tajusin, että en minä ole pelastunut. Mutta sitten loppukesästä kerran iltarukouksessa niin Jumala kertoi minulle, että minun syntini ovat anteeksi annettu. Ja tässä on semmoinen henkilökohtainen asia, että koin silloin uudesti syntyneeni. Eli tulin uskoon. Oli siitä aivan varma. Se oli niin suuri ja sellainen Pyhän Hengen kosketus.
Ja meni pari viikkoa eteenpäin, niin kävin ensimmäistä kertaa Herran pyhällä ehtoollisella, kun olin tullut uskoon. Ja se aiheutti minussa pyhällä hengellä täyttymisen. Ja nämä asiat mielessäni olen sitten kulkenut ja ajatellut, kun olen aina halunnut olla luterilainen, että minä en tehnyt oikeastaan mitään sellaista tahdon ratkaisua, että nyt minulla on sellainen vahva tahtoratkaisu, niin kuin Urho Muroma opetti, vaan Jumala veti sanansa kautta, aiheutti synnin tunnon, tulin uskoon ja tunsin, että uudesti synnyin aivan erilaiseksi. Ja sain täyttyä pyhällä hengellä. Niin olen kokenut niin. Ainahan nämä ovat semmoisia ihmisen itse kokemia asioita, mutta että ikään kuin siinä kasteessa minulle lahjoitettiin, annettiin kuin 2 lahjapakettia, että avaappa ne joskus. Eikä ihmisen, ainakaan minä tehnyt mitään sellaista tahtoratkaisua todellakaan, vaan Jumala laittoi minut paikalle, jolloin minulle kelpasi ne lahjat. Ja tulin uskoon ja täytyin pyhällä hengellä. Helluntailaisen Niilo Ylivainion keräämä huomio satoi myös osittain herätysliikkeiden laariin kirkossa. Tämä helposti unohdetaan, sillä ihmisissä oli herännyt kiinnostusta hengellisiin asioihin. Paljon ihmisiä oli liikkeellä. Myös luterilaisen kirkon pappeja tuli uskoon Ylivainion kokouksissa, eikä ainoastaan kirkon herätysliikkeiden piirissä. Ylivainion tilaisuudet 1977-81, vuosi jolloin hän kuoli Espanjassa, ne olivat julkisuuden valokeilassa, suuria kokouksia ja monet tulivat uskoon. Kiinnitettiin paljon huomiota siihen, että Niilo Ylivainion rukoillessa ihmiset kokivat pyhällä hengellä täyttymistä, kaaduttiin ja koettiin parantumisia. Ja esimerkiksi kirkossa edelleenkin vaikuttava liike Hengen uudistus kirkossamme, yhdistys, niin liike toimii siis luterilaisen kirkon sisällä, niin kattojärjestönä noin 50 kirkon sisäiselle niin kuin yhteisölle. Liike saa alkunsa juuri Niilo Ylivainion kokouksista 1970-luvun loppupuolelta. Sinänsä Niilo Ylivainiosta on hyvän elämänkerran kirjoittanut Mauno Saari. Siinä on kuvaakin, pieni kuva tuosta kirjettä Saarnaaja. Että mikäli suomalainen kirkkohistoria myös kiinnostaa myös tältä vapaalta puolelta, niin kannattaa lukea. Siinä on sellainen ajankuva. Elettiin silloin Suomessa aikaa, jolloin ihmiset olivat kiinnostuneita hengellistä asioista ja Niilo Ylivainio sai sitten tilaisuuksinsa valtavasti ihmisiä, oli aivan näitä urheilustadioneita ja erilaisia tiloja niin ääriä myöten täynnä kuuntelemassa häntä ja hänellä oli usein työkaverinaan Alpo Renko. – 1980- ja 1990-luvulla ehkä voimakkaimmin kirkon piirissä vaikuttanut pappi oli Seppo Juntunen. Hän aloitti rukoilemaan tilaisuuksissa ihmisten puolesta vuonna 1984. Karismaattisia kokouksia pitänyt Juntunen tuli kuuluisaksi ja yleisöä riitti. Seppo Juntunen toimii edelleen. Tilaisuuksissa monet kokivat parantumisia sairauksista ja saivat muutenkin apua elämäntilanteisiin.
Ihmisiä kaatui rukouksen aikana ja he kokivat Pyhän Hengen kosketuksen. Omalla kohdallani voin sanoa tällaista, että perheessämme yksi lapsista ei pystynyt syntyessään imemään äidin rintaa. Yliopistosairaala totesi pysyvän pian hänen motoriikassa. Lapsi oli kotona letkuruokinnassa. Äiti sai hyvin vähän nukuttua, koska vauva itki vaivaansa ja ruokkiminen oli nenämahaletkun kautta hyvin hankalaa. Menimme Seppo Juntusen kirkkotilaisuuteen kuitenkin ja puolestamme rukoiltiin. Emme kokeneet siinä hetkessä mitään ihmeellistä, mutta kotiin päästyämme poika muodosti suullansa imuliikettä, mitä hän ei ollut ollenkaan tehnyt eikä mikä pitänyt olla hänelle edes mahdollista. Ja hän osasi imeä maitoa äidin rinnasta. Isänä tehtäväni oli pyyhkiä vaimoni, jos omiakin ilon kyyneleitä niiden tippuessa, maitoa imevän vauvan päälle. Ihme ja Jeesuksen kosketus rukouksen kautta oli tapahtunut. Suomessa luterilaisen kirkon piirissä, mitkä vielä järjestöt ja seurakuntalaiset, mitkä vielä haluavat tukea luterilaista raamatullista tunnustusta ja tunnustuskirjallisuutta, niin kenttä näyttää tältä. Vaimoni katsoo siinä peltoaukean keskellä olevaa metsikköä. Siellä on itse asiassa Ristemäen Ravattulan vanhin kirkko, kirkon raunio, kirkon pohja, mitä on Suomesta löydetty tuolta 1000-luvun jälkeen, ehkä 1100-luvulta, ja ympärillä on hautausmaa. Silloin elettiin katolilaista aikaa ja Suomeen tuli luterilaisuus vasta Gustav Vasan järjestämillä valtiopäivillä Westerosissa 1527 alkaen. Mutta edelleen luterilaisuutta, sellaista tunnustuksellista, on olemassa. Esimerkiksi Suomen teologinen instituutti, perustettu 1987, niin siinä perustajana oli SLEY ja ruotsinkielinen osasto SLEF, lähetysyhdistyskylvä ja Suomen kansanlähetys ja OPKO, eli Suomen opiskelija- ja koululaislähetys ja Suomen Raamattuopiston säätiö ja Länsi-Suomen rukoilevasten yhdistys Rauhansana, joka on semmoinen suhteellisen pieni lestadiolaisuuden haara. Ja sitten on myös sitten LFF, eli Lestadionernas Frisföreringars Förbund. Ja nämä ovat semmoisia perustajia olleet. Ja siellä on annettu vaihtoehtoista raamatullista koulutusta ja luentoja opiskeleville teologeille. Ja nyt aivan tänä vuonna on varmistunut hieno asia, että yhteistyö norjalaisen Fjellhaug International University Collegein kanssa on englanninkielinen koulutus käynnistynyt sitten teologeilla, eli voidaan suorittaa aivan sitten jo tutkintoja. Ja sitten on olemassa luterilainen, Suomen evankelis-luterilainen lähetyshiippakunta, joka on perustettu 2013. Ja siellä palvelee Luther-säätiön pappeja. Luther-säätiö on perustettu 1999 ja muistaakseni ihan vuoden lopulla, että juuri edellisen vuosituhantena. Alun perinhän lähetyshiippakunta oli Missionsprovinsen i Sverige och Finland alaisuudessa ja lähetyshiippakunnan ensimmäinen piispakin toimi siinä itse asiassa. 3 piispaa on lähetyshiippakunnalla. Henkilökohtaisesti vaimoni kanssa kuulumme tähän lähetyshiippakuntaan.
Mutta sitten tässä kuvassa tuolla oikealla on surkea asia, joka on totta. Suomen Eeflut-kirkko, kansankirkko, vastustaa voimakkaasti raamatullista ja luterilaiseen tunnustukseen perustuvaa uskon käsitystä. Se on itse asiassa aivan siis jotenkin täysin vinksahtanut ajatus, jota ei olisi koskaan uskonut, että Suomen evankelis-luterilainen kirkko vastustaa niin kuin omia juuriansa ja heitä, jotka niitä juuria haluaisivat sitten vaalia. Sehän on aivan käsittämätöntä. Piispain kokous kokoontui 3. ja 4. päivä syyskuuta 2024 Ahvenanmaalla. Siellä jouduttiin äänestämään kansanlähetyksen ja SLEYn eli evankeliumiyhdistyksen lähetysjärjestöjen asemasta ja juuri ne säilyttivät asemansa kirkon lähetysjärjestöinä. Äänestystulos piispojen keskuudessa oli 7 puolesta 3 vastaan. Mielenkiintoista, mutta ei se liene yllätys, että arkkipiispa Tapio Luoma äänesti tätä vastaan, että hänen mielestään kansanlähetys ja SLEY ei olisi pitänyt säilyä kirkon virallisina lähetysjärjestöinä. Hänen kanssaan samaa mieltä oli 2 naispiispaa, Mari Leppänen ja Mari Parkkinen. He jättivät päätöksen eriävän mielipiteen. Eli sama linja jatkuu, eli arkkipiispa Tapio Luoma on todellakin asiansa mies, eli vastustamassa raamatullista luterilaista kristillisyyttä. Se on aika mielenkiintoista. Että nyt ei olisi pelkästään tämmöisten vanhojen harmaapartojen jutustelua ja ajatuksia, niin mielenkiintoista on seurata, kuinka nuoremmissa sukupolvissa, niin sanotussa Z-sukupolvessa, mutta myös vähän muissakin, niin on herännyt uudestaan kiinnostusta kristinuskoa kohtaan. Sitä ei hävetä. Ei tarkoita tietysti suurta enemmistöä, vaan on kuitenkin merkkejä siitä, että on suuri määrä nuoria, jotka haluavat tutustua paremmin kristinuskoon. Tässä on Vapaaseurakunnan Järvenpään arkkitilassa järjestetty Z-sukupolvitapahtuma. Se on tänä vuonna järjestetty. Tuosta Z-sukupolven niin kuin ajoituksesta on vähän erilaisia näkemyksiä. Tässä se on, että noin 1996 syntyneet vuoteen 2013, mutta toisiakin näkemyksiä on. Tässä tilaisuudessa David Kinnaman on amerikkalainen nuorisotutkija, jonka havainnot uudesta sukupolvesta käyvät yksin myös suomalaisten nuorten kokemusten kanssa. Yhdessä Mark Matlockin kanssa hän esitteli kirjassa Faith for Exiles 5 asiaa, joita Z-sukupolvi kaipaa seurakunnalta. Ja nämä ovat vapaasti suomennettuina. Aito Jumalan kohtaaminen, läheinen suhde Jeesukseen, raamattuopetus, joka auttaa elämään uskollisesti maallistuneessa yhteiskunnassa, merkitykselliset suhteet omaan ikäluokkaan ja yhteys sukupolvien yli, mahdollisuus käyttää omia lahjojaan ja elämäänsä Jumalan kunniaksi kaikissa ammateissa ja mahdollisuus olla mukana Jumalan missiossa. Ja poimin tuosta tekstistä, joka on Seurakuntalainen lehdestä,
25. päivä huhtikuuta 2024, niin nuorten mielipiteitä tai koostetta heidän mielipiteistään, että sellaisten värivalojen ja suurten tuotantojen sijaan tämän päivän nuoret kaipaavat aitoa hengellisyyttä, sydänten yhteyttä ja juurevaa opetusta. He ovat myös valmiita ottamaan vastaan ohjausta ja vanhemmuutta edellisiltä sukupolvilta. Monissa puheenvuoroissa kuului kaipaus, että sukupolvet avaisivat sydämensä toisilleen. Kauniita ajatuksia. Mutta ennen kaikkea tuohon kannattaa kiinnittää huomiota, että ihmiset, jotka tuottavat hengellisiä tilaisuuksia, etenkin vapaissa suunnissa, mutta on myös kirkon piireissä, niin vielä elävät sitä muutaman viime vuosikymmenen aikaa, jolloin tuotiin sitten kokoussaleihin tai kirkkoihin väriä vaihtavia valoja ja konserteista tuttuja savukoneita ja kaikkea sellaista ja muuten on kirkkosali tai tila pimeä ja saadaan semmoista niin kuin sielullista tunnetta. Niin nuoret sanoo, että he kaivaavat mieluummin sitten niin kuin aitoa hengellisyyttä. Tässä jo aiemmin mainittu kirkon tutkimus- ja koulutusyksikön johtaja Hanna Salomäki niin toteaa, että Z-sukupolven, joka hänen näkemyksen mukaan 1990 sitten aina viime vuosituhannen loppuun syntyneille miehille uskonnollisuus ja kirkkoon kuuluminen eivät ole ongelmia. Perinteisesti naiset ovat toimineet suvun perinteiden, kuten kirkon tradition jatkajana. Nyt valta näyttää Suomessa vaihtuneen. Useat viimeaikaiset tutkimukset osoittavat, että nuoret miehet ovat meillä huomattavasti uskonnollisempia kuin samanikäiset naiset, kertoo Hanna Salomäki. Usko Jumalaan on lisääntynyt nuorten miesten parissa 2010-luvulta. Nykyiset alle 20-vuotiaat miehet uskovat Jumalaan yleisemmin kuin samanikäiset 10 vuotta sitten. Kehitys näkyy myös tuoreessa kaupunkiseurakuntien empatia- ja tunnettavuuskyselyssä vuodelta 2023. Empatia- ja tunnettavuuskyselyn mukaan 18-24-vuotiaat miehet, niin heistä 42% arvioivat reippaasti naisia, 26% useammin, että kirkon arvot vastaavat heidän omia arvojaan. Jakauma näkyy myös kirkkoon kuulumattomien parissa. Kirkkoon kuuluttamattomista nuorista miehistä 21% piti kirkkoon liittymistä todennäköisenä tai oli ajatellut sitä. Samanikäistä naisista näin mietti 10%, 9%, kertoo kirkon tutkimus- ja koulutus- ja yksikönjohtaja Hanna Salomäki. Suomalaisten hengellisyys on muuttunut yhtenäiskulttuurin murtuessa. Siinä missä vanhemmista sukupolvista itseään uskonnollisiksi kuvailee 2/3, nuoremmissa sukupolvista itseään uskonnolliseksi nimeää 1/4. Vähiten uskonnollisiksi itsensä identifioivat 80-luvulla syntyneet milleniaalit. Z-sukupolven 90-luvun syntyneille miehille uskonnollisuus ja kirkkoon kuuluminen eivät ole ongelmia. Päinvastoin Z-sukupolveen kuuluvat miehet tukevat esimerkiksi lapsikastetta vanhempien ikäluokkien malliin. Myös rippikoulukyselyn 2023 alustavat tulokset vahvistavat, että pojat uskovat kristinuskon opinkappaleisiin huomattavasti tyttöjä yleisemmin. On mielenkiintoista havaita, että sekä vapaissa suunnissa että kirkon piirissä on samankaltaista etsimistä ja halutaan tulla lähemmäksi kristillisiä arvoja, Raamatun sanaa ja
toivottavasti, ja näin voi rukoilla, että etsivä löytää. Me elämme nyt vaikeita aikoja maailmanpolitiikassa ja myös Suomen rajoilla. Mutta kautta historian vaikeiden aikojen keskellä kristityt löytävät toisensa, jos ovat uskossa Raamatun Jumalaan. Kaikki huutavat Jeesuksen nimessä apua, kun ahdistaa. Silloin ei kysytä, mihin seurakuntaan kuulut ja minkälaiset ovat oppinäkemyksesi siitä ja siitä asiasta. Silloin kysytään, uskotko Jeesukseen, syntiesi sovittajana? Oletko valmis menemään taivaaseen? Todellisuutta et voi paeta, mutta kohtaa se Jumalan kanssa. Nykyään emme oikein tapaa missään sellaista Paavalin kuvaamaa seurakuntamallia, mitä hän kuvailee juuri esimerkiksi ensimmäisessä korintolaiskirjeessä. Ehtoollisessa kyllä tänä päivänä, jos se oikein jaetaan ja nautitaan, niin Jeesus on siinä todella läsnä. Mutta millä tavoin seurakunnat sitten voisivat tulla sellaisiksi täysin raamatullisiksi seurakunniksi, jota tuossa on aikaisemmin kuvailtu ja käsitelty, jossa yhdistyvät Jumalan sanan oikea jakaminen, Herran pyhä ehtoollinen, sen kunnioittaminen ja myös ne armolahjat, joita me pidämme kaikkein yliluonnollisimpina. Mitenkä sellainen on mahdollista? Missä sellainen toimisi ja miksi se ei toimi? Missä siinä on vika? Onko ihmisellä lupa jättää jotakin Raamatusta sitten sivuun? Ja kun tuossa käsittelimme historiankin tietoja, vakaiden kirkkoisien sanoja, niin kyllä armolahjat ovat toimineet ja varmasti toimivat tänäkin päivänä. Eivät ne ole pyhän hengen lahjat olleet koskaan ihmisiin sidottuja. Ja Jumalan pyhä henki, puolustaja, on meille annettu. Hän on täällä. Hän meitä auttaa. Ja Jeesustahan me odotamme. Aina on tietysti kiirehditty eri maailmantilanteissa sanomaan, että kohta Herra Jeesus tulee ja maailma loppuu. Mutta täytyy vakavissaan ottaa sellainenkin huomioon, koska kristityt ovat aina odottaneet Herran Jeesuksen paluuta, koska mikä voi olla sen ihanampaa? Emme me odota maailmanloppua, me odotamme uuden maailman luomista ja alkua, ja siellä saamme olla ikuisesti Jumalan kanssa. Ja se on todellakin enemmän totta kuin tämä maailma. Täällä jos istutat jonkin puun, ei se ole ikuinen. Täällä jos rakennat jotakin, se kerran hajotetaan. Mutta iankaikkisuudessa kaikki ovat Jumalan valtakunnassa iankaikkisia. Miksi emme tavoittelisi seurakuntiin koko raamatullista pakettia, jos näin sanotaan, missä
on kaikki Jumalan antamaa ja Jumalan kunniaksi. Miksi emme haluaisi täyttä evankeliumia ja täyttä Pyhän Hengen läsnäoloa? Sitä voi kysyä. Ja syystäkin voi kysyä Raamatun äärellä. Korintolaiskirjeen, mutta myös muiden. Jeesushan lupasi, että hänen seuraajansa tekevät jopa suurempiakin tekoja kuin mitä hän teki. Mutta niihin suurempiinkin hän todellakin antaa sen voiman. Sillä hänellä on kaikki valta ja voima. Kolmiyhteisen Jumalan käsissä on kristityn elämä ja on iankaikkisuus, on tämä hetki. Ja jos tämä saa sinut ajattelemaan ja vaikka avaamaan Raamatun korintolaiskirjeestä, niin toki voit kysyä omalla kohdalla, ehkä jopa uskallat kysyä joltakin pastorilta tai papilta, jos et satu itse sellainen olemaan. Ja jos olet, niin kysy piispalta, minkä takia meillä ei ole tätä koko Raamatun Jumalan palvelusmallia.